Hei, oikein paljon tervetuloa XAMKin haastatteluun. Kiitos. Ja oikein paljon onnea ehdokkuuksista. Kiitos. Hei, 6 Emma-ehdokkuutta. Mitkä on päällimmäiset fiilikset? No aika häkeltynyt. Ihan uskomatonta. En mä olisi ikimaailmassa ajatellut silleen yli kuukausi sitten tai vuosi sitten, että näin pääsee käymään. Iso kiitos kaikille ja iso kunnia. Ja ihan älytöntä. Hienoa kuulla. Hei, sun debyyttialbumi ilmestyi tänä vuonna, niin haluatko kertoa vähän, että minkälainen prosessi sen tekeminen oli? Se oli aivan ihanaa, rauhallista ja silleen pelkästään nauttimista ja pääsi kokeilla ja leikitellä musiikin kanssa ja silleen tutkii omaa soundia ja kaikkea mitä haluaa itse tehdä, niin ehdottomasti ollut aivan ihanaa. Joo. Hienoa kuulla. Hei, mikä on ollut tältä vuodelta sun mieleenpainuvin muisto tai esimerkiksi keikkamuisto tai muu? Hitsi, no mä haluaisin kyllä sanoa, että koko kesä oli kyllä semmoinen, että sieltä tuli parhaimmat muistot veikkaisin. Ja jotenkin koko mun live-porukka ja live-tiimi ja kaikki, niin jotenkin siis ihan huippuja tyyppejä. Niin se on kyllä, ja sit ehdottomasti kun me oltiin Sisiliassa kuvaamassa Luotathan musavideo, niin se on kyllä silleen, ja sit mä täytin siellä 19, niin pääs viettää siellä synttäreitä, niin mä veikkaan, että noin 2 on semmoiset asiat, jotka niinku jää päällimmäiseksi mieleen tästä vuodesta. No kuulostaa ihan mahtavalta. Hei, oot keikkaillut nyt viime kesänä just esimerkiksi niin isoilla festareilla, niin miltä se on tuntunut mennä sinne isoille lavoille? No siis muahan ahisti ihan sikana silloin keväällä, ennen kuin mä aloitin tänä edespäin. Että kun alkoi tulee jo festaripyyntöjä silloin kun oli vain 2 biisiä, niin mä olin ihan silleen, että mitä ihmettä, että ei, että mä en ole vielä todellakaan valmis ja mulla ei ole bändiä, mutta sit mä onneksi sain apua iskältä ja muilta ihmisiltä ja sit mä sain bändin ja pääsin treenaamaan ja sitten mä veikkaan, että jokaisesta festarista niin jotenkin silleen oppinut lisää, silleen oppinut nauttimaan ja itsevarmuus on kasvanut ja itseluottamus ja sitten laulullisesti on myös kehittynyt, niin se on ollut kyllä lopullisesti, se on ollut kyllä tosi ihanaa. Mutta joo, mä muistan, että mua stressasi ja jännitti ihan sikana se, että tuuks mä nauttimaan siitä vai en, mutta onneksi nautin, joo. Ihan mahtavaa. Hei, minkälainen vuosi on 2025? Osaatko kertoa, Anteeksi, mitä? että minkälainen vuosi on tulossa 2025? No aika kiireinen. Nyt tammikuussa lähtee toi kiertue, se kestää sitten apriille, mikä se on, huhtikuuhun. Ja sitten on vähän pari viikkoa lomaa ja sitten alkaa kesätreenit ja sitten on kesäfestarit ja sitten koko kesä on oikeastaan buukattu, että sitten siellä vietetään bussissa aika paljon aikaa, mutta onneksi on ihan ihania ihmisiä ympärillä, niin se on vaan sitten menoa. Niinpä. Hei, kiitos paljon haastattelusta ja Kiitos. oikein paljon onnea vielä. Kiitos niin paljon.